Toinen, mikä mä huomasin, mikä pelotti ainakin itse aika paljon aluksi varsinkin, oli se, että me aloitettiin kuvaukset 2002 tammikuussa Nepalissa. Mä en oikeastaan ollut kun muutamia tunteja harjoitellut kamera edes sitä ennen. Ja kun mä näin sen ensimmäisen leikatun version, me oltiin Uudessa-Seelannissa muistaakseni. Se oli aika, mutta Bangkokissa mä näin ensimmäisen leikatun version, niin se oli musta niin hirveet paskaa ja mä olin niin huono, että mä olin jo valmis heittää handut tiskiin. Et Tunnan piti muutama kerta antaa pari avaria mulle naamaa, että niinku, et hei, nyt realismia kehiin. Ja silloin eli se yksi epäonnistuminen on se, että pelkää muiden edessä kasvojen menettämistä ja musta tuntui siltä silloin, että mä en osaa sitä hommaa ollenkaan. Ja myöhemmin sitten kuitenkin on ilmennyt, että sehän meni ihan hyvin.